Etelä-Suomen aluekapin Porvoon osakisa Krookössä. Klassinen yleisö, hyvät järjestelyt, paljon jengiä. Esko tässä, moi. Ja ollaan siis kakkoslähdössä, kategoria 3/4 harrasten naiset, nuoretkin muistaakseni. Ja mulle tiukkaa keskimäärin 40 ajettiin vapaa vauhti. Ihan hyvin tässä sujuu niin kuin alkupuoli. Ja mä saman tien leikkaan tässä nyt jo tokavikalle kierrokselle, kun on tää pieni mäennyppylä, niin olin aika hännillä ja kun jengi kiristi, niin en meinannut pysyä millään. Sain sentään niin kuin näkyy, niin sain sentään ajettua kiinni ja sitten tässä mutkassa tajuankin olla jo, tää mutka tulee loppusuoralle, tokavika kierros, niin tajusin olla aika kärjessä ja näin olisi pitänyt olla myös siinä sitten viimeisellä kierroksella, niin kuin Joonatanin kuvasta näkyy, mä oon tuossa tokassa rivissä. Se olisi ollut ihan optimi paikka. Ja nyt mentiin jo viimeiselle kierrokselle ja tässä mä oon taas valunut vähän liian taakse. Mä en ajoissa ottanut paikkaa tuohon mutkaan. Aika tasaisesti me kaikki kiritään, ei siinä ihmeitä tapahdu enää sitten. Ja tuossa puolivälin vaiheilla, oliko mä kymppi sitten, niin maali. Mut kiitoksia. Hauskaa oli. Moi.